Pauliina, mitä kannattaa ottaa huomioon, kun valitsee sopivaa tavaramerkkiä? Tavaramerkkirekisteröinnin esteeksi voi muodostua esimerkiksi liiallinen kuvailevuus ja siitä johtuva erottamiskyvyn puute. Tai sitten myöskin tietysti esimerkiksi aiemmat tavaramerkkirekisteröinnit, joita tietysti nykyään on varsin paljon. Yhtenä ohjenuorana kuitenkin sanoisin, että ei kannata valita sellaista merkkiä, joka on liian kuvaileva. Että joskus ehkä haetaan liikaakin, lähdetään liikkeelle siitä markkinointinäkökulmasta ja haetaan sellaista merkkiä, joka kertoo niistä tavaroista tai palveluista, joita sen alla tullaan tarjoamaan. Mutta tällaista merkkiä ei ole aina sitten välttämättä ihan yksinkertaisesti rekisteröidä. Todennäköisesti myös tulevaisuudessa on sitten helpompi puuttua samankaltaisten merkkien käyttöön sellaisen merkin pohjalta, joka itsessään on lähtökohtaisesti mahdollisimman erottamiskykyinen.